Luku numero 11. Tänään olisi tiedossa tämmöstä. Koska ulkona on ihan sika kylmä, niin eiköhän pukeuduta lämpimästi ja lähetä vaan testaamaan. Heti löytyi täydellinen lämmittelytanko. Nyt eka juttu, mitä kannattaa ottaa huomioon, niin se ei ole hirveän liukas ainakaan täällä vielä, joten otin vettä mukaan, että saa siitä vähän liukkaampaa. Kakkosjuttu, jos on hirveän pitävät kengät, ei liuu, joten otin vanhimmat treenikengät, mitkä löysin, ja eiköhän näillä päästä sitten liukumaan. Okei, tää oli huomattavasti hankalempaa kuin mä ajattelin. Eiköhän nyt ala toimimaan. Testataan tässä alamäessä uudestaan vielä ja sitten käydään katsoa joku toinen spotti, jos ei homma toimi. No, täydellinen spotti. Valitettavasti taas ei näy ihan, kuinka jyrkkä toi on, mutta kokeillaan ihan vaan slaidaa siinä eka. Tästä toiselle puolelle. Sellainen homma tälle päivälle. Pitää testaa, jos löytyisi vielä parempia paikkoja tästä lähitienoilta. Saisi kunnon slaidit tehtyä johonkin lainiin. Vielä tosiaan ihan super kaukana se sideflipistä suoraan slaidiin meneminen, mutta maybe one day. Ei muuta kuin ihanaa viikonloppua kaikille.